No niin, tervetuloa tänne Vuosaaren Kolumbukseen. Me olemme ravintola Fregatissa ja mun nimi on Ossi Mäntylahti. Meillä on alkamassa täällä vaaliväittely, viikonviimeinen vaaliväittely. Tässä on vastakkain, niin kun minä olen kokoomuksesta ja Elina on keskustan puolesta. Terve Elina, mukava taulu. Terve Ossi, kiitos, että kutsuit mut tähän väittelyyn. Yes. Mukava olla täällä. Okei, Elina, me varmaan, koska yleisö ei välttämättä tunne meitä, niin se on parempi, että me esittäydytään lyhyesti. Niin kerro pikkasen, että kuka sä olet ja minkälaista agendaa sä ajat. Okei. Joo, terve vaan. Eli mun nimi on Elina Daskovnik. Mä oon 35V, vuosaaralainen, syntyperäinen helsinkiläinen. Mä oon syntynyt tuolla Suutarilassa ja käynyt siellä koulut ja näin edespäin. Sitten perustanut perheen tänne Vuosaareen. Ja ennen sitä asunut monessa paikassa Helsingissä, että Helsinki noin kaiken kaikkiaan on hyvinkin tuttu ja rakas. Perheeseen kuuluu 2 lasta ja aviomies ja työkseni mä autan insinöörejä työsuhdeongelmissa ja neuvottelen IT-alan työehtosopimusta. Ja mitäs muuta siis pitäisi sanoa? No kerro vaikka pikkasen sun agendasta, että mitä sä ajat, niin kuin, että mitkä asiat sulle niin kuin vaaleissa on tärkeitä ja mitä sä ajattelet valtuustossa tehdä? Tosi tärkeää mulle helsinkiläisenä on, että Helsinki on muuttunut tosi paljon tämän oman elämän aikana. Ja täällä rakennetaan hirveästi ja täällä on liikenne kasvanut ihan valtavasti. Niin mun mielestä Helsinki pitää sillä lailla pitää huolta, että täällä jatkossakin on esimerkiksi metsiä ja viheralueita. Sitten tosi tärkeää helsinkiläiselle on liikenne, että se toimii. Ja tietysti kaikki nämä julkiset palvelut. Ja se kans oikeastaan liittyy tähän Helsingin kasvamiseen, että kaikilta osin nämä julkiset palvelut ei ole sitten pysynyt tämän väestön kasvun mukana. Ja niihin pitää koko ajan panostaa. Ja sitten semmoinen tosi tärkeä asia myös Helsingissä on tämä eriarvostumiskehityksen pysäyttäminen. Se on kanssa mulle tärkeä juttu. Mitä se tarkoittaa se eriarvostumiskehityksen pysäytys? No se tarkoittaa sitä, että syntyy tämmöisiä niin kuin huonoja alueita ja hyviä alueita ja jotain kouluja aletaan hylkimään esimerkiksi. Ja sitten syntyy tietysti hyviä alueita ja nämä maailmat näiden välillä eriytyy. Okei. Joo. Selvä. Entäs Ossi, mikä sulle on tärkeää? No mä en tiedä, onko kukaan Vuosaarella ikinä nähnyt tätä esitettä. Todennäköisesti on, koska näitä on meidän 14 000 tällä hetkellä. Paljon sulla on muuten ollut flyereita? No mulla on ollut joku vajaa 1000. 1000 kappaletta flyereita, okei. Okay, no, tässä on tänään vissiin nähti 14 500 niin kuin jakoon ja niin vielä on 1500 jaettavana. Mulla on tässä 3 pointtia. Mä tykkäsin politiikassa siitä, että, niin kuin, että Alexander Stubb opetti, että pitää aina olla 3 pointtia. Ja ensimmäinen asia mulla on se, että tietotekniikka. Mä oon kokoomuksen tietojärjestelmämies, niin mä näen asian sillä tavalla, että huono tietotekniikka on työpaikkakiusaamista. Ja me tarvitaan valtuustoon sellaisia ehdokkaita, jotka pystyy, jotka ymmärtää jotain näiden tietojärjestelmien päällä. Koska vain sillä tavalla, kun meillä on osaamista tästä hankinnasta, niin me voidaan oikeasti tehdä järkeviä ja fiksuja päätöksiä. Tämä oli se pointti 1. Pointti 2 on se, että mä haluan Helsinkiin 100 000 uutta asuntoa. Mä haluan nämä sen takia, että meillä on oikeasti niin kuin iso ongelma Helsingissä siinä, että asumisen hinta on aivan järkyttävän kova. Eli tämän takia meillä on sellainen ongelma, että meillä yhdyskuntarakenne hajautuu. Meillä ihmiset muuttaa sitten Helsingistä, varsinkin perheet, ne muuttaa pois Helsingistä ympäryskuntiin. Ja tämä ei missään nimessä ole Helsingin etu. Nimittäin tällaisen politiikan seuraukset me nähdään joka ikinen aamu, kun me mennään katsomaan Helsinkiin tulevia moottoriteitä ja niin kuin taas isoja valtaväyliä. Ja se on, niin kuin, se on huonoa politiikkaa. Meidän pitää antaa kaupungin olla kaupunki, ja jotta tämä onnistuu, niin meidän on yksinkertaisesti pakko pystyä rakentamaan tänne. Voimme tarkentaa sillä lailla, että et nyt kun asumiskustannukset kasvaa, niin miten sä haluaisit vaikuttaa siihen, että ne, jotka jo asuu täällä, että miten sä haluaisit niiden asumiskustannuksiin vaikuttaa? Se, että jos rakentaa uusia, niin sehän ei vaikuta niiden jo täällä asuvien asumiskustannuksiin. Kyllä se sillä lailla vaikuttaa, että se vähentää painetta niin kuin asuntojen hintojen nousuun. Se, että jos sä oot niin kuin hyvä osainen ja sä oot saanut itseäsi omakotitalon täältä, niin silloin
se laskee muun muassa painetta siihen, että meidän ei tarvitse nostaa kiinteistöveroa. Mitä mieltä sä oot muuten kiinteistöverossa? Pitäisikö sitä nostaa vai laskea? No mä oon sitä mieltä, että Helsingissä on jo yksi maan korkeimpia kiinteistöveroja ja mun mielestä sitä ei pitäisi enää nostaa. Maan korkeimpia kiinteistöveroja? Mm. Aha, okei. Okay. Joo, Helsingissä on tosi kova kiinteistövero. Okei. Okay. Joo, että tota niin, varsinkin jos miettii tämmösiä, sanotaan, että on tämmöisiä tapauksia, että joku, no just vaikka joku vanha eläkeläinen asuu jossain omakotitalossa, niin se, että se joutuisi kiinteistöveron noston vuoksi muuttaa sieltä pois, niin se olisi erittäin kurjaa. Että jos jotain kiinteistöveroa niin kuin halutaan nostaa tai jos siihen on kovia paineita, niin sitten pitäisi tapahtua jollain tämmöisillä rakentamattomilla alueilla, mutta ei niin kenenkään omilla tonteilla mun mielestä. Että kiinteistövero on jo tällä hetkellä sen verran korkealla tasolla. Okei. Mitä mieltä sä oot? Mun kolmas pointti, näissä mun kolme, kerroit mulle kolme pointtia, niin että kolmas pointti on sitten niin kuin puolestaan maahanmuutto. Eli minä toivotan kaikki tervetulleeksi Suomeen, jotka haluaa tulla tänne opiskelemaan tai tekemään töitä, mutta töihin pitää tulla. Mä en hyväksy sitä, että ihmiset niin kuin passivoidaan sillä tavalla, että ne eivät ole töissä ja ne opetetaan enemmän täyttämään Kelan lomakkeita kuin, kuin ottamaan lapion käteen ja luomaan lunta. Joo, se on ihan totta. Eli niitä sitä byrokratiaa varmaan siinä, että ihmiset pääsisivät töihin, niin pitäisi helpottaa. Mm. Eikö vaan? Joo, siis kyllä. Siis ihan ehdottomasti sillä tavalla, että niin kun oli millä tasolla statuksella maassa tahansa, niin töitä pitää saada tehdä. Sanotaan, joo. Mutta mä luulen, että tuossa myös tosi iso ongelma on se, että niin kun suomalaiset ei hirveän helposti rekrytoi, ellei se suomen kieli ole lähes täydellinen. No, oli hyvä, että toit tämän esiin, koska nimittäin ei toi pidä paikkaansa. Meillä on monia niin kuin työpaikkoja, joissa töitä pystyy tekemään vähän heikommallakin suomen kielen taidolla. Mä en oikeasti usko sitä, että kaupassa apumiehenä tai lumen luojana tai sitten vaikka jopa vanhainkodissa niin vanhusten ruoanlaittaja, niin tarvitsisi välttämättä täydellistä suomen kielen taitoa. Joo, ei munkaan mielestä tarvitse, mutta mä oon vaan kuullut tämmöisiä juttuja, että ihmiset sanoo, että niin kuin, et jos näiden, jotka on muuttanut tänne, niin heidän mielestään on vaikea työllistyä, jos ei osaa hyvin suomea. Joo, se on iso ongelma. Se on iso ongelma, että meillä on, tää on, niin kuin, se on tarpeettoman usein me oikeasti vaaditaan sellaista niin kuin täydellistä suomen kielen taitoa. Mm, joo. Et nyt onneksi niin kuin Helsingin kaupunki on ilmeisesti löysäämässä tästä vähän niin kuin vaatimuksia, että saadaan oikeasti. Niin, kato, kun mulla työelämässä on niin kuin hyviä kokemuksia siitä, että me pistetään niin kuin työpareja pystyyn yhteen. Että on kantasuomalainen, on ulkomaalainen ja saadaan työpareina, niin sitten se ulkomaalainenkin oppii sitä suomen kieltä paremmin. Joo. Kyllähän monella sektorilla Suomessa se toimii, että ei edes tarvii suomen kieltä. Sanotaan just joku tämmöinen IT-ala tai teknologiateollisuuden jotkut firma, niin siellähän se konsernin kieli on englantia sillä mennään. Näinpä. Mä en usko, että Elina, että tästä löydetään hirveästi mitään riitaa. Joo, ei varmaan, ei. Hei, nyt mennään varsinaisiin kysymyksiin. Ottaisiko se kaikkein suurin kysymys täällä pois alta, mitä voi saada kaikki alueiden kysyä? No mikä se on? Rantametsät. Mikä sä olisit turjaattelin sinne rakentaa? Ei, mä en halua sinne. Mä haluan säilyttää sen. Siis sä et halua rakentaa mitään tuonne Vuosaareen vai? No siis mä oon itse asiassa aika yksiniittinen niin tänne Vuosaareen rakentamiseen suhteen siinä mielessä, että Vuosaari on kantanut ihan älyttömästi vastuuta niin tästä kaupungin rakentamistavoitteista. Jos miettii paljon tänne on rakennettu. Joo. Niin mun mielestä nyt kun täällä Helsingissä on kuitenkin paljon kaavoitettua maata, minne voi rakentaa, mutta minne sitä rakentamista ei ole tähän mennessä tapahtunut, niin mun mielestä nyt niitä rakennuttamistavoitteita pitää täyttää jossain muualla kuin Vuosaaressa. Vaikuttavaa. Siis toisin sanoen sun niin kun rakentamispaikkas on niin kun joku muu. Tämä on muuten hyvin yleinen asenne Helsingissä. Kato, mun pitää näyttää mun esitteestä, nimittäin se on, se on tää nimby. Eli not in my backyard, että rakentakaa vaan, mutta tai pistäkää se organisaatio sinne tai tänne, mutta älkää tuokasta tänne. Et se on Helsingin suosituin paikka pistää rakentaa jotain jonnekin muualle. Joo, mä ymmärrän, mutta siis ei voi kiistää, että kun tänne oltaisiin rakentaa. Tännehän on otettu ihan hirveästi ihmisiä ja tänne on rakennettu ihan älyttömästi aika lyhyessä ajassa. Tämä niinku väkimäärä on noussut jostain 12 000 40 000, niin kyllähän tänne on rakennettu. Eli siis sä oot sen mieltä, että yhtään enää ei saa Vuosaaren rakentaa? No saa rakentaa ja saa täydennys rakentaa, mutta kyllä noita rantoja pitää säästää, koska siis nehän on kuitenkin tämän paikan
iso osa tämän paikan viehätystä ja iso osa tämän paikan viihtyisyyttä. Täällä on vielä tommosia upeita ulkoilualueita. No mitä sä haluaisit sinne rakentaa? Kun miettii sitä Rastilan aluetta, mikä tuossa on, niin mä en ole kategorisesti niinku rakentamista vastaan, kuinka esimerkiksi vihreät on, niinku, ne osaa se, että niinku yhtäkään heinäsirkkaa ei saa täältä alueita poistaa, eikä yhtäkään heinän kortta saa tappaa. Mä en ole kategorisesti alueen rakentamista vastaan. Mä olen sitä mieltä, että siellä on tällainen Pirun pelto niminen alue, joka on tällainen liton joku geomorfologinen ilmeisesti arvokas alue. Ja jos se on oikeasti arvokas, niin se tarkoittaa sitä, että se pitää niin kuin arvonsa mukaan käsitellä. Mutta kategorisesti mä en ole kieltämässä niin kuin rakentamista, koska ja mä perustelen tätä sillä, että siinä sattuu olemaan niin Rastilan metroasema aivan just vieressä. Ja meidän täytyy pystyä rakentamaan niin kuin täydennysrakentamista ennen kaikkea Rastilan metroaseman kaltaiselle niin kuin asemien seudulle. Mä siis tykkään tuosta Sirruksesta, joka on tuossa vieressä hirveästi, niin niitä sopisi tähän urheilutalon viereenkin vaikka pari kappaletta. Jos mä jatkan vielä sen verran, että niin kuin yksi asia, mikä tässä niin kuin Vuosaaressa on ennen kaikkea niin kuin rakentamisen kannalta pitäisi olla harkittavissa, niin se olisi tuo Rastilan leirintäalue. Se on käytännössä parkkipaikka, jonne ihmiset tulee matkailuautolla, ja se nyt sopisi vaikka Östersundomiin. Mä taisin jossain haastattelussa sanoa vahingossa, että Uutelaan, mutta kieltämättä tarkoitin Östersundomia. Joo, toivottavasti ei Uutelaan. Siis, joo, Östersundomissa on aika luonteva paikka, mutta oikeasti, come on, se on parkkialue, se on parkkipaikka, sinne tulee ihmiset autoilla, niin pitääkö sen olla metroaseman vieressä? No mä en niinku lähti siitä ajamaan, mutta mä ymmärrän kyllä niinku nämä rakennuttamispaineet nimenomaan metron lähelle. Mm-hmm. Että just sen tiivistämisrakentamisen näkökulmasta, että jos tulisi tämmöinen niinku valintatilanne, että rakennetaan se ranta tai että toi pitää tosta siirtää, niin totta kai mä kallistuisin sitten sen puolelle. Mutta niin siinäkin on tosi tärkeää, että siitä se kartanon alue ainakin se pitää säästää ja ne viheralueet, mitä siinä on, niin ne pitää säilyttää semmoisena, eikä pilata. Mitkä viheralueet? No siinä kartana ympärillä oleva esimerkiksi ne nurmikkoalueet siinä. Hmm. Mä oon kartanut samaa mieltä. Mä en ole nurmialueista ihan varma, koska se on näytty olevan vaan niin kuin nurmipiha. Mutta kyllähän se niinku ajattelin, että jos on kartano ilman tommosia nurmikoita, niin eihän se ole niinku... No niitä löytyy tästä niinku aurinkolaisista pari kappaletta. Joo, mutta siis kyllähän se kuuluu siihen olennaisena osana. Joo, mä en usko, että tässä saadaan mitään isoa riitaa kanssa aikaiseksi. Niin. Että siis totta kai niin kuin, talolle kuuluu piha. Niin. Selvä, mutta mennäänkö eteenpäin, täällä on kysymyksiä tullut Facebookista ja tehdäänkö niin, että nyt kamerateknisistä syistä me pidetään 15 minuutin välein aina sellainen niin kuin startti ja stoppi. Nyt on varmaan hyvä tehdä sääntö.